Hei hei, täällä tullaan hei, taas. Hei. Se on elämä pelkkää hymyä taas. Joo. Alkaa juoksee kohta. Ei. Kesäloma korvaukset ja kaikki. No, se on taas onnellisin hetki vuorokaudesta vaimolle, kun mies tulee kotiin. Kyllä, kun tulee työstä kotiin. Mistä sinä tulet? Panttilainaamosta. Olin panttaamassa joulukinkun, mutta piti antaa karjujen maistaa siellä lainaamossa tuota ennen kuin suostuvat maksamaan 20 markkaa siitä. 20 satasen joulukin! Elä rupee huutaa, Neutro! Se raha poikii. Tää on nimittäin semmonen paketti, että... Usko. Kirjekurssinne. Insinööri. Kurssin viimeiset kysymykset. Minä olen vähän kateellinen sulle. No. Mitä jos näihin vastaan oikein, niin sinusta tulee insinöörin rouva. Ja sitä ollaan sitten niin leveitä maitokaupassa, että... No niin, ja turpa kiinni. Nyt alkoi insinöörikokeet. No niin, rakas oppilaamme, tervetuloa sitten insinööritutkintomme loppukokeeseen. Ja olkaa hyvä ja istukaa. Kiitos. No, miten se joulu meni? Kiitos oikein mukavasti. Sehän hauska kuulla, ja lahjoja tuli. Ei tullut, en saanut yhtään. No sehän hauska kuulla, että lahjoja tuli. Joulupukki oli siis oikein kiltti. Joo, oli. Minä olin oikein kiltti joulupukki. Mä olin 10 paikassa pukkina. Teillä joulu meni siis, oli siis todellinen perhejuhla. No se oli todellinen perhejuhla, mä olin 10 perheessä. Teillä meni siis joulu oikein Joo. hyvin vaimonen kanssa. Verrattomasti. Kun minä tulin aamusta kotiin, jouluaamuna kotiin, niin kello oli siinä, se oli 6 tunti. Ja joukko kuorsas täyttähän käyt oikein kivasti. Hauska kuulla, että joulunne oli onnellinen. No niin, ja nyt kun sitten vaihdutaan nämä pakolliset kuulumiset, niin aloitamme insinööritutkinnon loppukokeet. Voitteko selvittää kurkkunne, että pystytte vastaamaan kysymyksimme reippaasti ja kuuluvasti? Nyt minä en kuulu. Siis reippaasti ja kuuluvasti voitte kuulua. Reippaasti. Vastata kysymyksiin. Selvittää kurkku. Selvittää kurkku. Kyllä, hetki vaan. Hetkinen mä... Kiitos joukille, että mä oon oikein selvä juttu. Ja sitten aloitamme koekysymykset. Mikäli vastaatte oikein seuraaviin teknisiin kysymyksiin, olette valmistunut insinööriksi. Ja kysymys 1. Onhan autossa kondensaattori? Onhan. On. Erinomaista. Erinomaista. 10 pistettä. Ja toinen kysymys. Myöntävästä vastauksesta 10 pistettä, kieltävästä 0 pistettä. Ja kysymys kuuluu. Mitä mieltä olette automaattivaihteesta? Kyllä. Juuri niin, 10 pistettä. Huomaa, että olette perehtynyt kurssina. Ja sitten kolmas kysymys. Mitä mieltä olette ollut kurssistamme, jos nyt saatte diplomi-insinöörin paperin? Ihana, loistava kurssi kerta kaikki. Haluatteko suositella sitä muillekin? Kyllä. Erinomaista, erinomaista. Olette läpäissyt tutkinnon. Anteeksi, pieni hetki. Maksunnehan on suoritettu. On. Sillä tavalla. Ja nyt voitte avata diplomi paperinne ja lukea sen ääneen vaimollenne, joka ilmeisesti on tähän saakka olettanut, että te olette sellainen nahjus, josta nyt ei suoraan sanoen ole mihinkään. Mistä te sen tiedätte? No tässä vaan juolahti mieleeni. Ja, joo, tähän paperiin. Se on semmoinen pyöriä rulla. Jaha, on tämä? Jaa, mitäs minä tiedän, kun olen mankkuvaa, mutta katsotaan, miten se alkaa. Joo, se alkaa hetkinen vaan. D-llä. Alkaa D-llä. Joo, D-llä. No kyllä se sitten siis on. Pehmeä. Se pehmeä. Niin saa vaan vaimo kuulla. Ja vaimo saa asiat nyt. Lukeekaa. Joo. Diploni. Te olette nyt Insinööri. Niin. Joo. Te olette nyt diplomi-insinööri. Ja kato, alla nimet ja kaikki! Niin. Mitä sanote? Onko nyt tämä jätkä lähti taas? No mihin se nyt taas lähti? Vähän töitä hakemaan. Ansioon. Täytyy hakea vähän semmoista insinöörismiehelle sopivaa työtä, sitä helppoa sisäduunia vaan. Terve vaan!
päivää. Niin mulla oli tilattu katsastusaika. Jaha. Ai juu, tosiaan juu. Meillä onkin täällä tänään aivan uusi katsastusinsinööri, josta minä annan tämän teidän vaununne hänelle. Hetkinen vain. Kiitos. Jaha, rouvalla olisi jotain näytettävää vai? Uuno, sinä täällä. Niin pyytäisin, että esittäisit asian virallisesti ja mieluummin kahtena kappaleena. Meillä ei ole oikein aikaa ja varaa täällä konttuurissa rupatella. Kysy sulta, Uuno, mitä sä täällä teet? Niin ehkäpä mahdollisesti voipi olla mahdollista, että kyseinen henkilö on tuntenut ja käyttänyt siviilissä nimeä Uuno. Olla täällä olen katsastusinsinööri. Pyydän käyttämään virallista titeliä. Sait sä tosiaan työtä täällä? Ja Rooma vaan sinuttelee, niinkö? Ja ehkä te mahdollisesti kohta kysytte, että ollaanko mahdollisesti treffattu jossain aikaisemmin vai? Mutta minä voin ilmoittaa, että täällä ei paljon tuttavuus auta. Meitä ei lahjota. Oh? Onpas täällä huolesta siivottu. Siivoja! Tulisitteko siivoamaan lakasemaan täältä? Täällä lattialla on keskellä lattiaa iso roska. Roska? Sehän on mun Rotinov! Mulla on toi historian tuntemus vähän heikko. Vai et muka tiedä, mikä Rutinov on? Jos ratamääräisesti tarkoittaa, että se on joku... tämmönen... miksi sitä nyt sanois? Tämmönen ajoneuvo. Minnes rovaa hevosen riisun? Ei, jos on riisunut, niin pukekaa äkkiä, koska tää katsastuskonttuuri ei oo mikään hevosten pornoluola. Kuule nyt, Uuno, rakas. Jos et on käynyt niin mukavasti, että sä oot saanut tämmösen mukavan työpaikan, niin sehän on ihan ihana. Mutta katsasta nyt nopeasti tää mun autokulta. Rouva, se puhuu vaan niin mukavia, että oikein hiki tulee. Mutta onneksi meikamanne on nähnyt sen tää naisia aikaisemminkin. Ja yleensä ne on vähän paremman näköisiä, jotka seuraan tuppaa. Mitä sä puhut, Uuno? Sano vaan, että täällä katsastuskonttorissa ei paljon taputtelut ja läppimiset auta. Sä nimittäin sentään insinöörimiehen tarvitsee ihan ensimmäiseen naiseen retkahtaa, joka ovesta sisään tulee. Niitä tulee sentään päivän mittaan, niitä lappaa aika yhtenään. Kato sitä illalla, sitten tsekataan kortista ja katsotaan, kenellä on sanssia. Ja no mistä on Rauvala Rokkanen purista? No hyvä on, hyvä on. Myönnän, että sä tietenkin haluat nyt kostaa mulle, kun mä en uskonut siihen sun kirjeopistoos, mutta Uuno kulta. Katsasta nyt tää auto ja päästä se läpi. Ja on se aika mielenkiintoinen näköinen. Se on tuota. Missäs täällä on meillä se kousikka? Mikä kousikka? Kousikka. No ei minä tiedä, kun minä en ole nähnyt näitä perunannostokoneita toimivan käytännössä. Imeekö tää potut suoraan tuonne pakoputkesta ja täytyykö ne kuoria vai tekeekö se suoraan niistä muuskia? Ja paljon pitää syödä soossia, 100 sellulla. Uuno! Joo. Mielenkiintoisen näköinen eperi. No niin, mennäänpä sisään, pannaan moottori päälle. Ja vilkut myös päälle. Joo, riittää, kiitos. Ulos sieltä. Ulos. Joo. Se vähän kuulkaas sillä lailla, se pitäis olla niin, että vilkut katkoo ja moottori käy suoraan. No teille se on vähän niinku päinvastoin, teillä katkoo moottori ja vilkut näyttää suoraan valoon. Tehän päästi sirkukseen tänne epille. Siitähän mä olen sanonut sulle jumalattoman monta kertaa, mutta kun sä et tee muuta kuin vain ryppää kaljaa, että on korjannut sitä. No mitä minä sille teen? Remikäis tonne auto alle rouva ja puristelkaa kourilla ne pakoputkia ja katsotaan onko siellä halkeemia. Pitääks mun ryömiä näissä vaatteissa? Ei oo ihan pakko, voi mennä alasti, mutta meillä tahtoo tää lattialla sen verran kylmä, että siinä vaan alkaa peppua palentaa. Uuno, että sä oot sitten innoittaa! Tuleeko ne valot tänne jääkaappiin, kun olemme vaan? Kousikka. Jaaha, taitaa olla joku semmonen... Taitaa olla semmonen kulkeva palosireeni tämä homma.
Tekee kotikäyntiä tarvittaessa paitsi lauantaisin ja pyhiinaattona, niin. No niin. Niin siinä on joskus semmonen vika, että kun ovena vaan, niin torvi rupee huutaa. Sanonko minä teille, mikä sitä vaivaa? Poka se huutaa hädissä, kun se luulee, että joku alkaa ajaa sinne. Kuule nyt! Aiotko sä katsostaa tämän auton vai et? Et ala lyömme! Et ala lyömme!